on katsoneet paljon minun sarjaani televisiosta. Kaikki jaksot ja moneen kertaan. Hehehe. Mutta nyt seuraa kivurentti kysymys. Minkä värinen oli puhelin, johon byrokraatti puhui jaksossa, jossa byrokraatit tulivat käymään minun nuoreni kahvilla? Oliko se teltoinen, niin kuin minun keltoiseni, vai valkoinen, niin kuin minun kuoreni, vai punainen, niin kuin minun kieleni? Ostauksen kuulet huomenna. Hei hei! Ja sinisiä ajatuksia!